Aurinko paistaa. Taitaa olla tämän vuoden viimeisiä aurinkoisia päiviä. Tuuli länsiluoteesta 7-8 metriä sekunnissa. Joutsenet lentää veden pinnassa ja jäätä enää missään. Talvi tulee sitten, talvi tulee. Tän hienompaa keliä, kun nyt on tällä hetkellä, on vaikea saada aikaiseksi yhtään mistään. Katsoo tätä taustaa tuolla. Tää on aika hieno paikka olla. Rauhallinen, tänne voi rauhoittua ihan koska tahansa. Keskellä päivää tulee piipahtamaan ja katsoo vähän aikaa merelle ja nauttii siitä, kun vesi on kirkasta. Mikä on oikeastaan sen parempaa? Sinne jäi joutsen ottamaan eväitään ja jouluodotusta. Ollut kiva vuosi. Aivan supereita uusia tyyppejä. Ja ollut oikeasti tosi hauskaa. Surfikauden voi laittaa lahjakääreisiin ja vaikka surfaus ei tältä talvelta olekaan välttämättä ohi, niin voi kuitenkin rauhoittua ainakin hetkeksi aikaa ja unohtaa sen tuulen perässä hötkyilyn ja keskittyä vaikka siihen perheeseen tai niihin läheisiin. Vietetään rauhallinen joulu, sillä lailla on välipäivät, aloitetaan tammikuu. Otetaan uusia kujeita ensi vuodelle ja katsotaan mitä tapahtuu. Hyvää ja rauhallista joulua teille kaikille. Y vamos caminando, yo ya camino, yo camino, ya camino, yo camino, yo camino, yo camino. Hyvää ja rauhallista joulua teille kaikille.